Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Voin tässä ilokseni todeta, että on tässä sellolla käymässä ja on nyt mennyt nurin tämä tämmönen este, mikä on estänyt, ettei taksia ole saanut tilattua esimerkiksi ihan suoraan kirjaston ovelle. Sitä ei tehty kauhean käteväksi kaikille käyttäjille. Sen sijaan ongelma, mikä täällä vielä säilyy, on se, että nämä autot pysäköi suoraan tähän eteen, jos täältä meinaa taksilla jonnekin liikkua. Mutta nytpä olenkin liikenteessä sähköpyörätuolilla, niin pääsen kuulkaas oikein ketterästi liikkumaan.